Tässä meillä on kaksi täysin rikkinäistä tankin korkkia. Tässä on se syy, miksi tää ei lähtenyt auki. Tää räjähtää ihan just. Tässä on tämmönen lovi, missä pitäisi olla musta semmonen niinku prikka tälleen ympärillä. Eli se pitää sitten tätä näin ja se on tossa välissä. Ja sen takia tää itse asiassa näyttääkin, että tätä on vedetty. Niin se prikka on painanut tota tänne alaspäin. Ja tässä sitä ei oo. Se on varmaan tuolla tankissa. Tää oli vasta kolmas, mikä hajosi. Ei voi mitään. No niin, tervetuloa kaikille uuden videon pariin. Ja nyt meillä on taas yksi ohjelmointiprojekti. Mä nyt teen näitä videoita tosi paljon. Ja mä tykkään kuvaa paljon eri asioita. Niin siihen tulee aina välillä semmonen tiedostojen paljous. Tulee vähän niinku esteeksi. Et niitä on sit tosi hankala joskus niinku lajitella tai jotenkin järkevästi lajitella. Ja sit kun sulla on tavallaan se, okei, mulla on 1000 tiedostoa, mä lajittelen nää. Noin, tuolla on kuvat, tuolla on jotkut muut, täällä on nää. Sit sä etit sieltä, että hetkonen, että onks toi tommonen, onks toi tommonen. Mikähän tää oli nyt tyypiltään, oliks tää tämmönen. Oliks tää nyt sinä päivänä otettu vai mikä homma? Mä haluan tehdä tähän sen verran selkoa, että mulla on itellä tuolla joku 2500 tiedostoa, kuvat ja videot kansiossa pelkästään. Niin mä haluan nyt tehdä tästä tämmösen nopean ratkaisun. Eli mun ideana, mulla on siis tuolla 1100 gigaa tavaraa, niitä ihan läpikäydä itsekseen tossa. Niin mä haluan tehdä nyt pienen semmosen sähläyksen. Tehdään Java-sovellus, jonka avulla voi valita kansion, missä sulla on kaikki tiedostot alun perin, mitkä sä haluat järjestellä. Ja sen jälkeen siihen laitetaan, mä en ole vielä päättänyt tätä, jonkun näköinen lajittelusysteemi, että sä voit ottaa niitä ja laittaa tiettyyn kansioon, vaikka jos tiedostopääte on .mov tai .mp4, niin ne menee tiettyyn kansioon, ja .jpg ja .png, nämä menee eri kansioon. Ja sen jälkeen voi esimerkiksi ottaa vuoden mukaan, päivän mukaan, kuukauden mukaan, vaikka tiedoston pituuden tai koon mukaan, tai pelkästään nimen, vaikka ensimmäisen, alkaako se alaviiva DSC, alkaako se alaviiva DJI, alkaako se GP0 tai GPO. Ja mä oon pikkasen kirjoitellut tota softaa jo valmiiksi, niin ei oo mitään tyhjää näytettävää. Ja tsekataan tää sit seuraavaksi. Todii! Nyt otetaan pieni demotesti tälle mun sovellukselle. Kokeillaan siirrellä vähän tiedostoja, katsotaan mitä siitä tulee. Siitä ei tule mitään, tää leviää todennäköisesti. 1.11 teratavua, 2156 tiedostoa 147 kansiossa. Eli tosiaan tää tarkoittaa nyt sitä, että näitä tulee koko ajan lisää. Ja kohta, kun esimerkiksi ollaan vaikka 8 teratavussa tai jossain vastaavassa jossain kohti, niin niitä on muutama. Ja se tarkoittaa sit sitä, että miten ne pysyis järjestyksessä. Niin nyt testataan sitten, että miten me saadaan pidettyä näitä järjestyksessä. Tällä hetkellä varsinaista järjestelyä ei ole, koska en ehtinyt tekemään sitä. Mä aloitin tän eilen varsinaisesti. Mutta joo. Hypätään suoraan asiaan tosta. Eli tosiaan tossa näkyy 1.11 teratavua tavaraa. Muutama. Sitten tässä on testitiedostot. Näitä tää 376.
Niin tässä on nyt tämä sovellus. Eli valitaan ensin tästä testing filesi. Eli me otetaan nyt tavarat täältä. Nämä kaikki. Ja näkyy 137. Mä en tiedä miksi niitä on 137, mutta toi ei ihan pidä paikkansa, mutta kuitenkin. Mennään nyt esimerkiksi, me halutaan siirtää nää tänne, mutta no, mä teen tähän sitten semmosia niinku tägejä, että mikä on kuva, mikä on video, mikä on ääni tai mikä on mikäkin. Mä teen ne tähän sit silleen fiksusti jotenkin ja sitten voi ottaa, että alkaako tämä teksti tällä, eli on vaikka DJI. -DSC, eli ne on sitten eri kameroista. DSC on Nikonista, DJI on no Mavicista, mistä muualtakaan. GP0 tai GPRO, se on GoProsta, joten ne saa silläkin perusteella sitten järjestettyä. Koska nyt tää on niinku, tää on mulla vaan kuva, onko se kuva tai video, miltä vuodelta, mikä kuukausi. Ja sitten ne on kaikki dumpattu sinne, joten tää ei ole mikään mahtava. Joten nyt me otetaan tästä, me halutaan siirtää kaikki nämä, eli ihan nämä kansiotkin. Me otetaan Move Contents to. Me valitaan Unsorted, koska se on tämä. Ja nyt ne on kaikki täällä. Eli tämä kansio on tyhjä. Ja sitten I don't know if this is something I should do, mutta dumpataan kaikki videoista, eli peleistä, eli nää Darwin, Fortnite, Might Night vanhoja. Dumpataan nää kaikki. Mä haluan tietää paljon täällä oli tavaraa. 55,7 gigaa. Siirretään nää kaikki testing filessi. Ja siellä ne on. Eli nää on nyt kaikki dumpattu. 55,7 gigaa. Ja tänne ei nyt mun mielestä jäänyt sitten, kun nää tyhjät kansiot. Täälläkin on niinku... Noi. Se on nyt tyhjä, eli... Täällä ei oo yhtään mitään, niin tää voi jiitata pois. Sen pitäisi toisaalta sitten tyhjentää noi kaikki... turhat kansiot tuolta, mut... Ehkä se on jotain, mitä... No, vois tehdä, mutta... No jaa, kattoo sitten. Eihän se oo, kun etsii vaan noi direktorit ja sitten poistaa ne, mut... I guess we'll find out. Mut nyt nää kaikki on sit muuten täällä. No jaa, en mä näihin oo aikaisemminkaan koskenut. McAfee Remover. No niin, siinä. Mutta tosiaan tää oli nyt tämmönen. Toi aurinko tuppaa paistaa tuolta ja sit se ei paista ja sit se paista. Joo. Meillä on tommonen hyvä Suomen aurinko. Ja eiköhän tää ois tässä. Katellaan sitten seuraava versio, kun tää ois oikeesti sit valmis. Ja tosiaan mä varmaan, jos joku tarvii tätä sitten joskus, niin mä laitan ehkä jakoon johonkin tai jotain, en mä tiedä. Katsoa sitten, mutta heittäkää sitten kommentteja, jos joku tarvis tämmöstä. Niin katellaan sitä sitten ja siihen saakka se olisi todennäköisesti morjens.